Näin. Kello on jo 4, joten aloitetaan. Moikka vielä kaikille ja tervetuloa Gimaran ilmaiselle tunnille. Puhun suomea ja englantia. Jos tulee kysyttävää tai et ymmärrä jotakin, niin kysy aina. Eli mun nimi on Darja. My name is Darja, and I will be holding today's lesson. And I speak Finnish and English. And if you have any questions or you don't understand something, feel free to ask. Because it's always better for you if you understand what we are talking about. Mutta tänään meidän aihe on aihe, topic, today's topic, maat ja kaupungit suomeksi. Maat ja kaupungit suomeksi. Ja ennen kuin aloitetaan, täällä on todella hyvä sivu, kotoitus.fi, kotoistus. Eli kirjoitan kotoistus.fi. Laitan linkin teille chattiin. Sieltä löytyy tällainen sivu. Näin. Täällä näkyy maat suomeksi ja englanniksi. Ja voi myös katsoa englannin kielen mukaan. Eli näkyy ensin englanniksi ja sitten suomeksi. Todella hyvä sivu. Mutta aloitetaan. Meillä on täällä tämmöinen, miten se kirjoitetaan ja sanotaan suomeksi. Miten kirjoitetaan ja sanotaan? Otetaan esimerkiksi täältä. Oi, pieni hetki, päästän ihmisiä sisään. Ei käydä kaikkia läpi, mutta otetaan joku. Esimerkiksi Afrika. Miten sanotaan suomeksi Afrika? Kuka osaa sanoa tämän suomeksi? Afrikka. Afrikka. Kyllä. Ja tulee kaksi koota. Afrikka. Hyvä. No, miten Americas sanotaan suomeksi? USA. Yhdysvallat, kyllä. Tai, I forgot. USA. Joo. Joo. Ja myös Amerikka. No joo, Amerikka. Amerikka. Yhdysvallat. Hyvä. Joo, Yhdysvallat. Entä tämä? Miten tämä sanotaan suomeksi? Tiedättekö? Valko-Venäjä. Hyvä, kyllä kuulin. Valko-Venäjä. Hyvä. Eli kaikki maat ei aina näytä samalta suomen kielessä. Ei ole. Afrikka ja Afrikka kuulostaa samalta, mutta Belarus ja Valko-Venäjä ei kuulosta samalta suomeksi. No entäs Belgium? Miten se on suomeksi? Tiedättekö? Belgium. Belgia. Kyllä, Belgia. Hyvä. Oletteko käyneet näissä maissa? Oletteko käyneet? Oletteko käyneet näissä maissa? Minä olen käynyt Valko-Venäjällä.
Hienoa. Tykkäsitkö Valko-Venäjästä? Oh, kyllä, minä pidän Minskista ja Brestista. Minsk on Valko-Venäjän pääkaupunki ja Brest on pieni pääkaupunki Puolan rajaa lähellä. Kyllä. Minä olen käynyt Gomelissa kerran lapsena, kun olen ollut pieni. Se on Venäjän raja lähellä. Kyllä. Aivan oikein. Minun iso äitini asui siellä, eli mummon äiti asui Gomelissa. Wow. Kyllä. No, täällä on myös muita maita, mutta näitä rioja on niin paljon, niin ei ehkä käydä kaikkia läpi. Esimerkiksi Argentiina. Suomen kielessä tulee yksi i lisää tähän. Tai Afganistan, niin suomen kielessä ei ole H-kirjainta. Oi, nyt meni hukkaan pieni hetki. Näin. Eli jos kirjoitetaan suomeksi, niin H pois. Albania näyttää samalta, looks the same. In Finnish, Argentiina. Entä Asia? Miten se tulee suomeksi? Asia. Kyllä, Aasia. Hyvin osasit. Pitkä A. Aasia. Hyvä. Australia. Australia tulee suomeksi Australia. Kaksi A:ta. Hyvä. No katsotaanpas lisää maita. Mitäs täällä on? No täällä on vähän erilaisia. Mikäs maa otetaan täältä? China. Mites China on suomeksi? Kiina. Kiina. Kiina, hyvä. Kaksi iitä, pitkä. Pitkä vokaali, Kiina. Hyvä. How about Cuba? Miten sanotaan Cuba suomeksi? Kuulostaa aika samalta, mutta kirjoitetaan vähän eri tavalla. Luulen, ensin tuli Kirjoitetaan Kuuba. Kuuba. Eli ei C, vaan K ja kaksi U:ta. Kuuba. No entäs täällä on Cyprus. Miten kirjoitetaan Cyprus suomeksi? Tai sanotaan suomeksi? Cyprus. Kyp. Osaako joku veikata? Kypri. Melkein, hyvä, melkein. Kypros. Oh. Kypros. Eli ei ole U, vaan tulee O. Kypros. No, Kroatia. Croatia, mutta sanotaan suomeksi Kroatia, niin näyttää samalta, paitsi ensimmäinen kirjain on K. Eli suomen kielessä, in Finnish language, kun maan nimi on C:llä, if in English,
The country starts with C. Usually we translate it to K. Esimerkiksi Kongo on suomeksi Kongo. Colombia, Kolumbia. Tai Colombia. Colombia mun mielestä. No entäs täällä on Central African Republic, Central America, Central Asia. Mitä tarkoittaa Central? Keski. Keski, kyllä. Eli Keski-Aasia. Keski-Amerikka. Hyvä. Central. Keski. Hyvä. No, jatketaan eteenpäin. Hyvä. Täällä on vielä lisää maita. Eli jos haluat katsoa vielä, miten nämä kirjoitetaan suomeksi, niin kannattaa katsoa sieltä kotoistus.fi-sivulta. Mutta täällä on tällaisia. Mitä tarkoittaa Eastern? Äsken oli Central, mutta mitä on Eastern? Itä. Kyllä. Itä-Afrikka. Itä-Aasia ja Itä-Eurooppa. Eli Europe, Eurooppa. No, miten sanotaan suomeksi European Union? En muista. Se on helppo. Se on aika lähellä Englantia. Mikä on European? Euroopan. Kyllä, Euroopan. Hyvä. Yhteys. Ja Voi olla yhteys. joo, kyllä, mutta suomen kielessä tätä ei ole käännetty. This hasn't been translated in Finnish language. We just made it look more Finnish, eli Euroopan unioni. Siihen on lisätty i perään. Anteeksi, tuo tulee erikseen. Näin, Euroopan unioni. Eli suomen kielessä voidaan myös välillä lisätä vain i-sanan perään. No, esimerkiksi tässä sanassa myös Egypt, suomeksi Egypti. Egypti. Ja täällä Ethiopia näyttää suomen kielessä tältä Etiopia. In Finnish language, we don't really have the th sound, joten monesti, usually if the word in English contains th, it's in Finnish just t. Etiopia. Tosi mukaan. Kyllä. No mitäs muuta? Mikä on Estonia suomeksi? Vero. Viro, kyllä. Viro. Eli Viro on ihan oma sana. Kyllä. Europe, Eurooppa. No, mikä se on France? Or France. Ranska. Ranska, kyllä. Eli kaikki sanat ei välttämättä näytä aina samalta. So, not all translations looks like the original word. Sometimes it's completely new one. Hyvä. Jatketaanpas eteenpäin. Katsotaan, mitä täällä on vielä.
Täällä on vähän enemmän Eurooppaa. Eli mikäs on Germany? Saksa. Saksa, kyllä. No entäs Greece? Kriikki. Kreikka, kyllä. Entäs Hungary? Unkari. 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 Tiesittekö, did you know, Unkarin kieli on suomen sukulaiskieli? Joo, ja siinä on 46 en muista sanaa, anteeksi. Ei haittaa. Osaatko englanniksi sanaa? Voi olla suomeksi tapausta. Neljäkymmentä kuusi tapausta. Kun minä käytän mihin muuta tai mistä muuta. Kyllä. Eli related language. Unkarin kieli, suomen kieli. Mutta ne ovat kaukaista sukua. Eli jotkut sanoo, että Unkari ja Suomi ei kuulosta samalta. Se johtuu siitä, että siitä on pitkä aika, kun ne ovat olleet lähellä toisiaan. No, entäs täällä tällainen India? Miten se sanotaan suomeksi? Inkeä. Kyllä, Intia. Last time I said that Finland doesn't have TH sounds, so they only use T for that. And also sometimes if the word contains D word, we just translate it to T, India. India. Mutta ei haittaa, jos vahingossa sanot India. Kyllä, sinut ymmärretään. No entäs täällä? We have Iraq. Miten tuo sanotaan suomeksi? Where is Iraq? We have here Q. Täällä on kirjain Q. Suomen kielessä ei käytetä usein kirjainta Q, eli se olisi vain Irak. No, mikäs on Ireland suomeksi? Irlanti. Kyllä, Irlanti. Ja täällä näkyy taas T ja sitten tulee I. Ei ole D:tä. Hyvä. Jatketaan. Täällä on varmaan vielä. Näinpäs vähän. No täällä. Tiedättekö, miten tämä Papua New Guinea, en osaa sanoa tätä englanniksi, mutta tiedättekö, miten tämä sanotaan suomeksi, tämä? Voin kertoa teille salaisuuden. I will tell you a secret. Tästä sanasta muuttuu vain tämä new. Muuten se näyttää samalta. Se on suomeksi Papua. Uusi Guinea. Kyllä. Papua Uusi Guinea. No,
Entäs Philippines? Miten se sanotaan suomeksi? Filippiini ja ensimmäinen tuli F. Kyllä, Filippiinit, kyllä. Ja se johtuu siitä, että PH kuulostaa F-kirjaimelta, niin sen takia Suomessa kirjoittaa F-kirjaimella. Filippiinit. So in English we have PH, but because the sound we produce sounds like F letter, so it translates to Finnish F. Filippiinit. Hyvä. No, meillä oli Central, Eastern ja nyt on South. Mikä on South? Pohjoinen. North. Länsi. Etelä. South on Etelä. etelä. Etelä, hyvä. Etelä-Afrikka. Eli voidaan kirjoittaa tänne. Pohjoinen, north, näin. Vaihdetaan väri, näkyykö? Sitten on etelä, south. Sitten mikä täällä on? Lanssi. Ja täällä on itä. Muistanko väärin? Pohjoinen, etelä, itä, länsi. Eikö se ole näin? Oletteko samaa mieltä vai muistinko väärin? Ei, joo. Eli se on näin. Pohjoinen, etelä, itä, länsi. Voidaan tehdä vielä viivat. Mennäänpäs takaisin. Eli näin. Hyvä. Eli täällä jäi kesken Etelä-Afrikka, Amerikka. Mikäs on tämä seuraava? Tämä näin. Etelä-Korea. Kyllä, Etelä-Korea. Kirjoitetaan samalla tavalla. Hyvä. Näin. No, jatketaan taas eteenpäin. Katsotaan, mitä täällä vielä tulee. No, osaatteko sanoa, kun South on etelä? South, etelä. Mitäs tarkoittaa Southern? Etelän. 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 Siinä on N, mutta se on eteläinen. Ah, tämä. Eteläinen Aasia. Eteläinen. Kyllä. Entäs mitä tarkoittaa Spain? Espanja, kyllä. Espanja. No entäs täällä on sana Thailand? Miten se sanotaan suomeksi? Taimaa. Taimaa, kyllä. Eli alku pysyy samana, mutta täällä on sana land, niin se tarkoittaa sitten maa. Taimaa. Hyvä. Katsotaan, minun mielestä täältä tulee vähän jotain muuta. No, täällä on tällainen, millä maailman kaupungilla on suomalainen nimi? Eli joidenkin, kirjoitetaan tänne, joidenkin maiden kaupunkien nimet
on käännetty suomeksi. Suomeksi. Näin. Eli not just the country's name, but sometimes the places can have Finnish translate. No, mikäs on ruotsi? Mikä se on englanniksi? Sweden. Sweden, kyllä. Sweden. Ja esimerkiksi tässä on kaupunkeja. Kohta katsotaan, mitä ne on ruotsiksi. Mutta tässä on kaupunkeja, joilla on suomalainen nimi. Eli Tukholma, Luulaja, Uumaja, Viitime, Uppsala. Ja Tukholma, mikäs Tukholma on? Onko se Ruotsin pääkaupunki? Joo, se on Stockholm. Kyllä, Stockholm. Hyvä. Tosi hyvä. No, mikäs on Norja englanniksi? Region. Kyllä. Pieni hetki, tuo väri ei näy tuolta. Vaihdetaan väriä. Näin, eli Norway. Norway. Yeah, Norway. Norwegian is the people and Norway is the country. Yeah, mm-hmm. Hyvä. Eli, no miten sanotaan, what do we call in Finnish Swedish people? Ruotsilainen? Ruotsalainen, hyvä. Ruotsalainen. Hyvä, ruotsalainen. No entäs Norwegian? Mikä on suomeksi? Norjalainen. Kyllä, norjalainen. Hyvä. Eli alainen, ruotsalainen, norjalainen. No, mikäs on tanska englanniksi? Denmark. Kyllä, Denmark. Ja miten sanotaan jos asuu Tanskassa, niin on, tai on syntynyt Tanskassa, niin on Tanska. Tanskalainen. Tanskalainen, kyllä. No entäs ne, jotka on syntynyt, anteeksi, minun täytyy niistä pieni hetki. Entä jos on syntynyt Suomessa, niin on suomalainen. Suomalainen, kyllä. Jos on syntynyt Suomessa, niin on suomalainen. Hyvä. Eli Norjan kaupunkeja, joilla on suomalainen käännös, niin Tromsa, Allatio, Vesisaari ja Kööpenhamina kirjoittaa näin suomen kielessä. No, tältä ne näyttää oikeasti. Eli Stockholm, Luleå, Umeå, Piteå, Uppsala. Näin. Eli suomen kielessä jotkut kaupungit voi näyttää vähän eriltä. Siirretään näitä tänne. Eli Vatso, Vesisaari, Copenhagen, Kööpenhamina. No, katsotaanpas vielä lisää. Täällä on Viro, Latvia, Saksa ja Ranska. Me käytiin näitä jo äsken läpi, mutta mikäs oli Viro? Estonia. Estonia, kyllä. Anteeksi. Ja miten sanotaan Estonian people? Estonialainen. Kyllä. Virolainen. Kyllä. Virolainen. No entäs, miten on Latvia englanniksi? Latvia. Kyllä, näyttää samalta. Ja mikä on Latviassa asuvan ihmisen nimitys? Latvia.
Latvialainen. Lainen, latvialainen. No, mikäs on saksa englanniksi? Germany. Germany. Ja mitä kutsutaan Saksassa asuvia ihmisiä? Tai Saksassa syntynyt? Saksalainen, kyllä. Saksalainen. Ja mikäs on ranska? France. France, kyllä. Ja miten sanotaan, jos asuu tai on syntynyt Ranskassa, niin on ranskalainen. Ranskalainen, kyllä. Ja tämä tarkoittaa nyt ihmistä. Mutta mitä tarkoittaa, kun puhutaan, mitä muuta ranskalainen voi tarkoittaa? Mitä muuta? Peruna. Kyllä, se voi tarkoittaa perunaa. Eli don't mistake it for French fry if you are talking about French people. Eli ranskalainen on ihminen, mutta se voi olla myös peruna. No, täällä on myös näitä kaupunkeja. Tallinna, Tartu, Riika, Berliini, Hampuri, Lübeck, Pariisi. Ja nämä on suomenkielisiä nimiä. Tallinn, Tartu, Riga, Berlin. Eli näillä kaupungeilla on suomalaiset nimet tai käännökset. Hyvä. Katsotaan, onko näitä vielä. No joo, otetaan vielä tämä. Eli mikäs on Britannia? Great Britain. Great Britain, kyllä. Ja nyt voi olla vähän haastava. A little challenge. What is British people in Finnish? Mikä on ihmisen nimi, joka on syntynyt Britanniassa? Ei ole britannialainen. Englantilainen. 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 Jotkut voi sanoa myös brittiläinen. Brittiläinen. Hyvä. No, mikäs on Belgia englanniksi? Belgium. Kyllä, Belgium. Ja mikäs on ihmisen nimi, jos hän on syntynyt Belgiassa? Belgialainen. Belgialainen, hyvä. Belgialainen. No, Italia on Italia. Melkein sama juttu. Kyllä, melkein sama juttu. Ja sitten on italialainen. No, mikäs oli Kreikka? Greece, kyllä, ja kreikkalainen. Kreikkalainen. Suomessa löytyy paljon kreikkalaista jogurttia. Kreikkalainen jogurtti, kreikkalainen salaatti. No sitten on Venäjä. Mikäs on Russia? Kyllä. Ja täällä näkyy Lontoo, Bryssel, Rooma, Ateena, Moskova, Pietari, Viipuri. Kyllä. Mutta seuraavaksi pääsette te puhumaan. Eli mennään seuraavaan diaan. Meillä on täällä harjoitus. Harjoitus. Täällä lukee, eli minkä kaupungin valitset, mikä on sinun kaupunkilistasta? Missä maakunnassa se on? Kuinka monta asukasta kaupungissa on? Eli tässä harjoituksessa sinun täytyy valita, eli valitse kaupunki,
tästä listalta. Eli choose a city. Kerro, missä maakunnassa se on. Eli maakunta kirjoitetaan tänne, pieni hetki, siirretään tätä tänne. Eli kaupunki on city. Maakunta, county. Ja tiedättekö, mikä on väkiluku? Mikä on väkiluku? Population. Kyllä, population. Hyvä. Ja asukasmäärä, onko se sama? Se tarkoittaa samaa, kyllä. Asukasmäärä, väkiluku tarkoittaa sama. Voidaan kirjoittaa tänne. Kiitos. Asukasmäärä. Kyllä. Eli valitse kaupunki, kerro missä maakunnassa se on. Ja, eli choose city, tell in which county it is. Ja kolme, kerro kaupungin väkiluku. Tell the population. Eli harjoitellaan numeroita. Minä voin kertoa esimerkki. Täällä näkyy myös esimerkki. Mä voin sanoa, että mun kaupunki on Akaa. Tai mä valitsin Akaan. Se on Pirkanmaalla. Ja Akaassa asuu 16 408 asukasta. Eli tulee SSA, SSÄ tai LLA, LLÄ Pirkanmaalla, mutta Etelä-Pohjanmaassa. Mutta ei haittaa, jos sanoo väärin, harjoitellaan yhdessä. No, haluaisiko vaikka ensimmäisenä Tatjana kertoa? Valitse joku kaupunki. Mun kaupunki on Espoo. Se on Uusimaassa, joo? Uusimaalla, kyllä. Uusimaalla, okei. Espoossa on kolmesataa 14 152 asukasta. Kyllä, todella hyvä. Ei ollut mitään vaikeuksia. Hyvä. Uusimaalla ja Espoossa. Todella hyvä. Hienosti sanottu. No, entäs haluaisiko Denise seuraavaksi yrittää? Mun kaupunki on Huittinen. Se on Uusimaalla. Satakunnassa. Satakunnassa. Huittisissa on 944 asukasta. Hyvä, todella hyvä. Ja todella hyvin sanoit Huittisessa, aivan oikein taivutettu. Eli kirjoitetaan, jatketaan tänne vielä. Eli Satakunnassa ja Huittisessa. Todella hyvin taivutettu. No entäs, haluaisiko Katja seuraavaksi yrittää? Kyllä. Minä valitsen Helsingin. Kyllä. Se on Uusimaassa. Hyvä. Ja sen väkiluku on 674 vuotta.
600 000. 600 000. 74 000. Ja 963. Hyvä asukasta. Hyvä. Asukasta. Eli 674 963 asukasta. Todella hyvä. Joo. Ja kirjoitetaan tänne vielä. Eli Helsingissä. Hyvä. No, otetaanpas täältä lisää paikkoja ja haluaisiko vaikka Sveta yrittää? Valitse kaupunki. Joo. Mun kaupunki on Kitee. Joo, se Kitee. On, se on Pohjois-Karjalassa. Kiteessä on 9686 asukasta. Todella hyvä, todella hyvä. Hienoa. Ja sitten seuraavaksi haluaisiko Partos sanoa meille, minkä kaupungin valitsit? Mun kaupunki on Kemi. Kyllä, joo. Kemi on Lapissa. Hyvä. Kemissä on 19 368 asukasta. Todella hyvä. Kiitos. Hyvin sanottu. 19 368 asukasta. Hyvä. Yes. No, haluaisiko Martin kertoa, minkä kaupungin valitsit? Minä valitsin Kokemäki. Kyllä. Kokemäki sijaitsee Satakunnassa. Kokemäellä on 6766 ihmisiä. Asukasta tai ihmistä. Hyvä. Eli Satakunnassa ja Kokemäellä. En ole edes varma, että onko se Kokemäessä vai Kokemäellä. Joskus, sometimes, even though if it would be grammatically correct to say Kokemäessä, but if people in Kokemäki says Kokemäellä, then that's the correct way to say. For example, esimerkiksi, mä oon asunut paikassa nimeltä Toholampi. For example, I have lived in place named Toholampi. Grammatically correct in Toholampi, we would say Toholammella, but because people in Toholampi says grammatically would be Toholammella, but people in Toholampi say Toholammilla. So even though grammatically this would be correct, but actually this is correct because people in Toholampi say it like this. That's why it's sometimes a little bit hard. Siksi välillä on vaikea tietää, miten pitää sanoa, mutta kyllä jokainen ymmärtää, mistä puhutaan. No, kukas täällä vielä? Saima, minkä kaupungin sinä valitset? Mun kaupunki on Espoo. Se on kanta Uusimaassa. Kyllä, ja hyvä. Haminen on
Can I see the population? Espoo. Pieni hetki, katsotaan missä mulla näkyy Espoo. Pieni hetki. Tuolla. Täällä näkyy Espoo. Joo. Häminlinta on 300 000. 300. Before you say the thousand, you have to say the whole this thousand number. 314,000. Okei, 314 000 515. Eli 314 000, kun when we have 100, we usually have to say 100. We just say 100. 152. Kyllä, 152. Kiitos. Asukasta. Hyvä. Kiitos. No, katsotaanpas vielä. No, täällä on Jyväskylä. Mä opiskelen Jyväskylässä. I study in Jyväskylä. Jyväskylä on Keski-Suomessa. Ja Jyväskylässä on 147 821 asukasta. Täällä näkyy vielä lisää. Mä katsotaan. Eli siinä. No, meillä on vielä tuntia jäljellä. Otetaan uusi kierros. Uusi kierros. Ja haluaisiko Sveta aloittaa? Valitse uusi kaupunki. Mun kaupunki on Nokia. Joo. Se on Pirkanmaalla. Kyllä. Nokiassa on 35 000, 652 asukasta. Todella hyvä, hienoa. Hyvin sanottu. Eli Pirkanmaalla ja Nokiassa. Hyvä. No sitten katsotaan, kuka on listalla seuraava. Dennis, valitsitko yhden kaupungin? Lahti. Mun kaupunki on Lahti. Se on Päijät-Hämeellä. Päijät-Hämeessä. Se on vähän vaikea. Päijät-Hämeessä on 120 000 asukasta. Kyllä, todella hyvä. Hyvä. Päijät-Hämeessä ja Lahdessa. Hyvä. No, sitten olisi Bartos. Valitse yksi kaupunki. Mun kaupunki on Lohja. Joo. Se on Uusimassa. Lohjassa on 45 654 asukasta. Eli 45 654 asukasta. Hyvä. No sitten, hetkonen, keneltäs en ole vielä kysynyt. Olenko kysynyt Katjalta? Ei, ei vielä. Okei, eli valitse yksi kaupunki. Minä
valitsen la perranta. Hyvä. Se on Etelä-Karjalassa. Karjalalla. Mm. Karjalassa, todella hyvä. Karjalassa. Ja la perrannassa on 73 000 16 asukasta. Todella hyvä. Joo. 73 000 16 asukasta. Todella hyvä. No, katsotaanpas. Täällä on vielä lisää näitä kaupunkeja. Oi. Otetaan vaikka tämä sivu. Ja haluaisiko... Olenko kysynyt Martinilta? Voisiko Martin valita kaupungin? Joo, minä valitsen Tampere. Hyvä. Se on Pirkanmaalla. Kyllä. Tampereella asuvat 255 066 ihmisiä. Joo, ihmistä. Hyvä. Eli Pirkanmaalla ja Tampereessa. Hyvä. Kiitos. No, haluaisiko Saima kertoa, minkä kaupungin valitset? Olenko kysynyt Saimalta toista kertaa vielä? No, olenko kysynyt Tatjana sinulta vielä toista kertaa? Minä valitsen Turun. Se on Varsinais-Suomessa. Turussa on 201 889 asukasta. Todella hyvä. Hienoa. Eli Varsinais-Suomessa ja Turussa. Hyvä. Todella hyvä. Eli aina kun on tällainen, kun on 1000, eli vaikka täällä, niin Turussa hyvin sanottu, eli 201 000. Nämä kirjoitetaan yhteen. Actually, we write this all together, but so it would be easier to read. I will put them like this. 201 889. Eli meillä on 1100 9 ja sitten on 10. Eli 10 100. Eli kun sanotaan kuinka paljon asukkaita, niin kuinka paljon asukkaita. Voidaan laittaa tänne vielä 1000. 100. Ja sitten tämä on tens, vaikka näin, 10. Hyvä. Kello on 5:55. Eli minulta loppuu diat, mutta
ennen kuin lopetetaan. Täällä näkyy vielä näitä. Before we say goodbyes, I have one game for you. Minulla on yksi peli teille, jota voitte harjoitella kotona. One game for you that you can play at home. Tällainen sivulla Wordwall. Ja laitan linkin teille chattiin. Näin. Eli te, jotka katsotte tätä videota myöhemmin, niin voi kirjoittaa nettiin Wordwall Amerikan ja Aasian maat suomeksi. So if you want to play this game and you don't have the link, you just write in Google Wordwall Amerikan ja Aasian maat suomeksi, and I think you will find this game. Ja voidaan vielä katsoa, miten tämä toimii. We can quickly watch how this game works. Täällä meillä on ohjeet. Here we have instructions. Raahaa nuppi oikeaan paikkaan kuvassa. Tiedättekö, mitä raahaa tarkoittaa? Money. Raha, kyllä, on money. Mutta raahaa, se on verbi. Mitä? Se on drag. Poop. Yes, drag. So drag, nuppi. So it means this little thing here. Oikeaan paikkaan kuvassa. To the right place in the picture. I will, for example, here we have Canada. Raha, so we have to drag this to right place. Wherever we think Canada is. Or know where the Canada is. So, näin voit harjoitella, mikä maa on suomeksi. Näin. Eli tämä on tosi hyvä peli. Ja Wordwallissa on myös paljon muita pelejä, jossa voi harjoitella suomen kieltä. Kannattaa kokeilla. Ne on ilmaisia ja siellä on eri ihmisiä tehnyt näitä pelejä kaikkien käytettäväksi. So Wordwall is a really nice place to practice Finnish. It's a place where anyone can make these games. And try to test. They have different topics, but this one is for today's. Mutta joo. Eli voidaan lopetella tältä päivältä. Kiitos paljon kaikille osallistuneille. Oli todella kiva jutella teidän kanssa. Ja ensi viikolla on taas ilmainen tunti. So thank you for all your participation, and next week at the same time we'll have another free lesson. Kiitos paljon. Kiitos. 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 Heippa. Moi. Moi. Moikka.